Moi kaikki ja tervetuloa mun eka videoon. Mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä tällaisen MSP-teemaisen YouTube-kanavan, koska mä oon pelannut MSPtä niinku 2016 vuodesta lähtien, kun mä olin ihan pikkunen. Ja mä aina nautin tosi paljon katsoa YouTubesta sellaisia Movie Star Planet-videoita, just kun ihmiset pelas ja avas lahjoja ja teki kaikenlaista Movie Star Planetissa, niin ne oli aina mun mielestä tosi hauskoja ja kiinnostavia ja motivoi mua jatkaa pelaamista, niin niitä ei ole ollut enää kauheasti ja mä ajattelin, että se olisi hauska tuoda aina takaisin. Joten mä ajattelin, miksi mä en toisi sitä, koska mulla on kamera, mulla on kone ja niin, miksi ei. Joten joo, ei siinä mitään, mennään vaan videoon. Okei, tänään mun ideana olisi tehdä tällainen artbook-vinkkejä video. Mä oon siis tehnyt aika pitkään artbookeja MSP:ssä. Tästä näkyy muutamia just arvonta-artbookia ja mitäs muuta mulla löytyy täältä. No, mä oon tehnyt kans tällaisia teema-artbookeja esim. Just eri teemoista MSP-kisoihin ja kaikkea tällaista. Ja mun mielestä artbookeja on aina tosi kiva tehdä ja niillä pystyy niinku olemaan tosi luova ja kokeilla erilaisia asioita ja värejä ja yhdistää kaikkea kivaa, esim. Luukkeja niihin. Niin mä mietin, että mä voisin tehdä tällaisen artbook-vinkkivideon asioista, mitkä on mua ainakin auttanut tekemään artbookeja. Okei, eka vinkki, mikä mua on auttanut tosi paljon, kun mä en ollut esim. Vippi vielä, oli se, että kun tosi monethan käyttää just artbookeissa, otetaan tästä nyt joku randomi, tässä vaikka, käyttää tällaisia valkoisia tai erivärisiä bokseja, mutta kun sä oot VIP, niin sä et pysty päättämään niiden väriä, vaan siellä on ne vähän aika rumat värit, jotka on valmiina. Niin mä oon löytänyt keinon, miten sä voit vähän niin kuin välttää tämän ongelman. Haet tavaroista skate, niin täällä on tällainen I'd rather be skating niin kuin juliste. Niin mähän siis teen niin, että mä ostan tän jossain niinku ihan siinä värissä, mitä mä haluan käyttää. Esim. Vaikka nyt ostan sen punaisessa värissä, niin ostan sen tälleen. Ja sitten mä voin käyttää sitä ihan täysin samalla tavalla, mitä mä käyttäisin niitä väribokseja, mitä sieltä löytyy. Eli just kun menee tänne ja vipeillä on pelkästään nämä, mistä pystyy vaihtamaan sitä väriä. Ja sitten ei-vipeillä on vaan tällaisia aika kirkkaita värejä, eikä mitään eri sävyjä, niin sitten tolleen voi vähän kiertää sitä ongelmaa ja mun mielestä se on tosi niin kuin hyödyllistä, koska turha ostaa vippiä, jos sitä ei muuten halua, mutta haluaa vaan tehdä artbookeja, niin sen voi kiertää tälleen helposti. Okei, seuraava vinkki, mikä mulla on värit ja niiden käyttö artbookeissa. Ja värit on todellakin tosi tärkeitä, koska ne luo sen koko niinku tunnelman siihen artbookiin. Eli aina kun sä oot ostamassa just niinku asioita, vaikka tiettyä artbookia varten, niin kannattaa valita joku tietty väriteema. Esimerkiksi vaikka nyt mun asussa on tietyn värinen sininen ja tietyn värinen pinkki ja vähän keltaista. Niin sit mä käytän sitä väriteemana, eli kun mä alan vaikka nyt tekee tähän jotain artbookia, niin mä valitsen täältä tällaisia tietyn värisiä tavaroita, jotka mun mielestä sopii toisiinsa ja sopii tähän luukkiin ja tähän niinku NS-väriteemaan, minkä mä oon luonut tälle artbookille, koska sit se näyttäisi tosi tyhmältä, jos vaikka tää olisi yhtäkkiä, en mä tiedä, vaikka punainen, niin se vähän niin kuin stand out too much ja näyttää vähän sotkuselta, kun sitten taas, jos on tietty väriteema, niin se näyttää tosi siistiltä ja esteettiseltä ja siinä on tietty tunnelma. Niin mun mielestä on tosi kiva, että valitsee jonkun tietyn väriteeman arteille, koska se tulee jotenkin niin, näyttää tosi näteiltä mun mielestä ylipäätänsä kuin se, että laittaa vaan random värejä sinne tänne, kun se on vähän sotkunen. En mä oikein osaa selittää, mutta kyllä mä uskon, että tämä just nyt tämän pointin anyways.
Toinen vinkki, mikä mulla on, liittyy asetteluun. Eli mä tykkään tosi paljon siitä, että esim. Vaikka jos sä haluat kirjoittaa artbookiin jotain, niin sä laitat tämän boksin tähän viereen ja tämän hahmon esim. Tähän sen boksin viereen. Ja mun mielestä näyttää tosi paljon paremmalta tälleen kuin esim. Että tää sun hahmo olisi tosi pienellä täällä taustalla. Ja tääkin voi toimia, jos sä tietyllä tavalla stylaat sen ns, mutta yleisesti, jos tässä ei ole paljon muuta tässä artbookissa, niin esim. Jos tän nyt laittaa vaan tälleen, niin kuin ei yhtään mieti, että mihin nämä asettaa, niin se näyttää vähän tyhmältä. Mutta kannattaa aina kokeilla eri asioita ja niin kuin esim. Tääkin voisi toimia. Esim. Tääkin voi toimia, että ton hahmon laittaa vähän ton NS-boksin eteen ja tälleen siihen tulee vähän enemmän syvyyttä siihen niin kuin artbookiin, että se ei ole ihan vaan sen lättänä pikselimässä. Niin mun mielestä näyttää tosi kivalta, että vähän niin kuin asettelee niitä asioita ja laittaa niin kuin oikeasti ajatusta siihen, että mihin kohtaan artbookia laittaa. Ne ei sillä ole kauheasti väliä, mutta kunhan vaan laittaa siihen oikeasti vähän, niin kuin, vähän miettiä, että mihin niitä asettaa ja miten päin ja mikä menee eteen ja mikä menee taakse, niin siitä tulee oikeasti jo tosi paljon paremman näköinen kuin se vaan, että länttää siihen niitä tavaroita ilman, että yhtään miettii. Mun seuraava vinkki on nämä NS-filterit ja tällaiset valoasiat, mitä yleensä ihmiset käyttää artbookeissa, ei kaikki, mutta jotkut henkilöt, niin nämä tuo mun mielestä tosi paljon kanssa tunnelmaa artbookeihin ja sellaista ulottuvuutta. Esim. Nyt kun mä vedän tästä tämän filterin pois, niin tästä näkee, että tää näyttää ihan kivalta, mutta se näyttää paljon niinku esteettisemmältä ja siinä on enemmän tunnelmaa, kun siinä on toi filteri päällä mun mielestä ja varsinkin kanssa tää aurinko. Tai tää auringon joku, mikä tosta nyt valo tuleekaan, niin tää näyttää ihan hyvältä, mutta tää tuo siihen jotain aina lisää, että se ei ole vaan tollanen, mitä se on ilman sitä. En mä tiedä, mun mielestä se tuo siihen paljon enemmän ja jotenkin näyttää paremmalta. Ja tosiaan, jos ketään kiinnostaa, niin toi filteri löytyy tällaisella kuin Pink Filter, se on vaan 100 starkoissia, eli se ei ole paljon. Ja sitten toi aurinko oli joku, löytyisikö tässä, Sun Rays, eli tällainen, ja se on 350, eli vähän kalliimpi, mutta ei paha. Eli näitä mä yleensä käytän kanssa artbookeihin, varsinkin tää Pink Filteri, koska siinä saa niin paljon eri värejä, ja sitä voi käyttää moneen eri artbookiin tuomaan jotain vähän lisää siihen. Okei, ja tää on varmaan mun parhain vinkki, ja se on tavarat ja vaatteet arteissa, koska mä huomaan, että tosi monilla käy silleen, että ne laittaa vaan sen hahmon siihen ja sen tekstiboksin tai pelkästään tekstin ja valkoisen taustan, ja se on ihan fine, mutta se näyttää vähän tylsältä mun mielestä, niin parhaita on se, että sä esim. Vaikka, jos sä haluat miettiä, että minkälaisen artin sä haluat tehdä, niin sä ostat siihen jotain tavaroita tai jotain rekvisiittaa, koska se tuo myös siihen arttiin tosi paljon just sitä tunnelmaa ja sellaista niinku, se vaan näyttää paljon koristeellisemmalta ja jotenkin hienommalta ja siltä, että siihen on käytetty oikeasti aikaa ja silloin yleensä sun artit kanssa saa enemmän huomioon. Esim. Just tästä mun artista näkee, niin täällä on paljon kaikkia kukkia ja tuolla taustalla on tollainen mikäli aita ja tässä on tällainen, tää on joku sydänpeili, mutta mä vaihon ne värit tolleen, että se on vaan tossa tollainen ns. En tiedä miksi sitä kutsuisi, mutta tollanen. Ja kans jos kiinnostaa yhtään tehdä tällaisia niin kuin teema-artteja, niin sit voi ostaa just siitä teemasta niitä tavaroita ja miettiä, että miten sovittelee ne. Ja se on myös tosi hauskaa, koska artinteko voi välillä olla vähän tylsää, jos ei niinku yhtään lisää siihen mitään, mutta se on tosi kiva mun mielestä käyttää aikaa ja vähän niinku miettiä, että miten sovittelee ne asiat siihen arttiin ja mitä ostaa ja missä väreissä. Ja se on mun mielestä tosi kivaa pääsee luomaan jotain ja olemaan luova ja
kaikkea tällaista, niin mun mielestä se on tosi kiva aina. Ja sen takia kans mä tykkään tehdä artteja. Pääsee kokeilemaan niin aina uusia asioita. Okei, sitten niistä vaatteista. Eli tässä näkyy mun upea esimerkki artbookki, joka on nyt, se on vaan esimerkki, okei. Se näyttää aivan kamalalta, mutta se on esimerkki vaan. Niin, useasti jos mä oon laittanut kaikki mun tavarat jo siihen artbookiin, musta saattaa tuntua siltä, että siitä puuttuu vielä jotain. Niin mä useasti teen silleen, että mä menen vaatteisiin ja mä käytän niitä kans vähän samalla tavalla kuin tavarat, eli tällainen koristeena. Esim. Mulla on tällainen kaulakorvat, niin mä saatan tehdä silleen, että mä laitan sen tonne yläkulmaan ja sit se on jo tollainen koriste, että se roikkuu tuolta ja näyttää kiveltä ja käytän useasti myös vaatteita tolleen koristeena ja musta on tosi monet ei tee tätä ja kannattaa oikeasti, koska kaikkihan on kaikki söpöi niinku rusetteja, mitä voi laittaa vaikka tekstiboksin kulmaan ja tälleen. Se tuo tosi paljon siihen lisää, varsinkin kaikki just nuo rusetit ja korut ja tollaset roikkuvat asiat. Mun mielestä näyttää tosi kivalta aina arteissa. En mä tiedä, mun mielestä en mä oikein osaa selittää, mutta se vaan tuo kaikkea kivaa siihen arttiin ja mun mielestä olisi kiva, jos ihmiset tekisivät tätä enemmän, koska mun mielestä on tosi fiksua ja sä voit säästää myös rahaa sillä, tai niinku Starcoinsia sillä, koska useasti niihin tavaroihin saattaa mennä tosi paljon rahaa ja sit niitä ei käytäkään uudelleen, niin sit jos on valmiiksi vaatteet, niin niitä voi käyttää yhtä hyvin kuin tavaroita. Mut hei, tästä taisi olla kaikki mun artbook-vinkit tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsitte videosta ja mä arvostaisin tosi paljon, jos kommentoisitte, että mitä voi parantaa ja minkälaisia MSP-videoita haluaisitte tulevaisuudessa. Ja joo, muistakaa painaa seuraa-nappulaa, jos kiinnostaa enemmän, katsoa enemmän MSP-tyylisiä videoita ja painaa peukkunappulaa, tykkäystä, wow. Ja joo, kiitos tosi paljon. Ja mulla on myös tällä hetkellä myös MSP:ssä Fame-keräys. Mä odottelen, että tulisi seuraava Tuplafame viikonloppu ja mä oon tällä hetkellä kerännyt nimmuja jo yli 500, joka on tosi paljon, ja erkkoja jo 22. Mutta joo, mä teen varmaankaan siitä sitten varmaan video, niin kuin tässä artbookissa lukeekin, että sit kun mä boostaan, mä teen varmaan sellaisen boostivideon, mutta kiitos ja saa mennä vapaasti lisäämään mut MSP:ssä kaveriksi ja yes, kiitos paljon ja heippa!